kahvia juovat ja asemalla kököttää. Päivät pitkät mutia syövät ja paskaa höpöttää. Arpo ja Karpo, jee! Yeah! Arpo ja Karpo, jee! Yeah! Oh. Eräs varas on naamioitunut joulupukiksi. Viimeksi hänet on nähty kauppakujalla. Tehtävän luonteen takia minun on laitettava parhaat miehet asille, joten te voitte poistua. Okei. Hetkinen, tulkaas takaisin. Kaikki muut ovat lähteneet jo joulunviettoon, joten minun on pakko lähteä teidän tolmalla asialle. Selvä. Käytetään tätä syöttinä. Perään! Plagiointia. Saatiinpa sinut kiinni. Älkää! Minä olen oikea pukki. Valepukki menee tuolla päin. Niinhän ne kaikki väittää. Nyt mennään selliin. Me saatiin tää varas kiinni. We'll be right back.